Hyvät katsojat, tervetuloa jälleen israel studioon käsittelemään, kuuntelemaan, katsomaan Israelin ja sen ympäristöön liittyviä raportteja, keskusteluja. Jatkamme tänään keskustelua tuosta Gaasan kriisistä ja Israelista tietysti. Ja minulla on tänään kunnia etuoikeus saada pitää vieraanani kansanedustaja Peter Östmania. Ja tervetuloa. Kiitos. Olet ollut kansanedustajana vuodesta 2011, olet eduskunnan Israel-ystävyysryhmän puheenjohtaja. Ää, kuinka ja miksi päädyit eduskunnan Israel-ystävyysryhmän puheenjohtajaksi? Se oli oikeastaan ensimmäisellä kaudella eduskunnassa, kun joukko jäskeläinen oli, oli ystävyysryhmän puheenjohtajana, hän kutsui minut mukaan siihen toimintaan ja rupesin paneutumaan asiaan ja seuraamaan vähän tarkemmin, mistä oli kyse. Ja huomasin heti, että tämä, tämä on minulle tärkeä asia, tässä on minun paikkani politiikassa. Ja tämä on sitten johtanut siihen, että seuraavalla kaudella, sitten, kun jouko ei enää ollut eduskunnassa, niin se Puheenjohtajuus Lankesi minun, minun hartioilleni. Eli onko nyt siis kolmas kausi menossa? On joo, joo. Kyllä. No miten minkälaisista puolueista tulevista kansanedustajista tämä ystävyysryhmä koostuu? No nyt te muista ihan tarkalleen, miten on tällä kaudella, onko meillä kuinka monesta eduskuntaryhmästä, mutta ystävyysryhmän kuuluneet tällä hetkellä vajaa 20 kansanedustajaa ja aika, aika laajasti melkein kaikista eduskuntapuolueista uskaltaisin väittää. Joo, muistanko oikein, että Tytti Tuppurainen olisi siinä varapuheenjohtaja? Joo, kyllä. Hyvä näin. Olet myös äh, saanut vuonna 2018 Suomi-israelilaisuudistusten liiton antaman K.A. Fagerholm-palkinnon työstäsi Suomen ja Israelin välisten suhteiden rakentajana. Miksi nämä suhteet ovat sinulle tärkeitä? Niin kuin mä sanoin jo ensimmäisellä kaudella, niin totesin sen, että tämä on tärkeä vaikuttamispaikka ja tietysti se on aika aika luonteva asia, kun kuitenkin olen saanut varttua kristityssä kodissa ja kuuluu omassa seurakunnassani näitä raamatun tarinoita Israelista ja niitä lupauksia, mitä, mitä me voimme ammentaa raamatusta. Mutta toisaalta olen ymmärtänyt sen, että kun toimitaan politiikassa nämä Hyvät argumentit, mitä löytyvät isosta kirjasta, ei välttämättä pure poliittisista debatissa, koska toinen osapuoli ei oikeastaan ymmärrä, mistä puhutaan. Että sen takia on, olen, olen yrittänyt puolustaa Israelin asemaa ja juutalaisten oikeutta ja oikeuksia, oikeutta omaan maahan ja muutenkin oikeuksia laajemmin poliittisilla argumenteilla, koska siihen löytyy ihan tarpeeksi jos ajat. Sitä, että Israel on kuitenkin ä, ainut toimiva demokratia lähi -idässä. Siellä on yli 20 arabimaata, joka voisi ottaa mallia Israelin demo demokratiasta. J joskin tiedämme sen, että eihän ä, demokraattinen maakaan ä, onnistu aina toimimaan täydellisesti. Eihän me täällä Suomessakaan olla aina ihan tyytyväisiä siihen, että mitä, miten hallitus toimii. Se nähdään nyt erityisesti tässä, tässä ajassa, kun kun vasemmisto-oppositio protestoi hallituksen tekemiin päätöksiin ja se johtaa sitten siihen, että työmarkkinoilla on aika, aika levotonta, niin sama pätee Israelikin kohdalla, että, että jos käyt kadulla ja kysyt israelilaisilta, että mitä mieltä he ovat hallituksen toimista, niin varmasti porukka sielläkin jakaantuu. On niitä, jotka ovat tyytyväisiä ja niitä, jotka ovat tyytymättömiä, mutta joka tapauksessa olen katsonut, että se on, se on niin lähellä sitä länsimaista demokratiamallia, mitä me itse peräänkuulutamme, niin, niin näillä argumenteilla olen hyvin pystynyt puolustamaan Israelin oike, oikeutta olemassaoloon ja, ja juutalaisten oikeus ö, omaan valtionsa. Mutta eikö se olekin aika erikoista, että maailmassa on yksi maa, jonka oikeutta olemassaoloon täytyy puolustaa? Se on aika ihmeellinen. Yhdistelmä, jos ajatellaan sitä, että, että nyt kun oltiin Jerusalemissa tässä Chairman-konferenssissa, niin oli, äh, oli lainsäätäjiä tai kansanedustajia 21 maasta. Ja, ja joudun, olen käynyt aikaisemminkin näissä kokouksissa, mutta erityisesti nyt tällä kertaa mä pohdiskelin sitä, että miksi me ollaan tässä tilanteessa. Että, että olisiko vastaava tilanne, että, että kun me tiedämme, että Suomikin äh, asuu sellaisen itänaapurin lähellä, jolla nyt on vähän vihamielisiä ajatuksia myöskin meistä, että saataisiko me Suomeen näin paljon kansanedustajia, jotka jatkuvasti sitoutuisivat puolustamaan Suomen ja suomalaisten asemaa maailmankartalla. Välttämättä ei. Että mm. Tässä mielessä Israel on kyllä er, erityinen maa. Ja Aivan. se johtuu varmaan sen maan historiasta ja, ja raama, raamatun historiasta. Aivan juuri tämä mainitsemasi konferenssi Jerusalemissa, eli israel Allies Foundationin järjestämä puheenjohtajien konferenssi, siis parlamenteissa olevien Israel-ystävyysryhmien puheenjohtajien konferenssi, oli se nimenomainen syy, miksi sain kutsua sinut juuri tällä viikolla, koska alkuviikosta palasit tuolta Jerusalemista ja, ja, ja mielellään kuulisin ja, ja tulemmekin keskustelemaan siitä, mitä, mitä tuolla Jerusalemissa näiden reilun 20 maan poliittisten parlamenttien edustajien kanssa keskusteltiin ja, ja, ja mitä siellä tapahtui. Ää, niin, voisitko vähän kertoa tuosta tapahtumasta, mikä sen niin kuin tämmöinen iso kuva oli ja mennään sitten käymään vaikka lähempänä siellä Gaasan rajaa ja mitä, mitä kaikkea näitte siellä? No jos äh, aloittaa. Taisin mielellään kronologisessa järjestyksessä, että, että saavuin Jerusalemiin tai Israeliin lauantaina iltapäivällä, että ensimmäisenä iltana niin tapasin meidän omaa suurlähettilämme alueella, eli Niina Nordström. Muutaman tunnin palaveri ja kes, hyvin avoin keskustelu. Ja totean, niin kuin aikaisemminkin olen todennut, että meillä on tällä hetkellä erinomainen suurlähettiläs Israelissa, joka... On päässyt hyvin kartalle ja hän toimii sillä tavalla erittäin tärkeänä solmukohtana siellä, että hän kerää informaatiota sieltä ja, ja jakaa sitä informaatiota meille päättäjille. Ja ja sen palaverin jälkeen ajattelin, että on, on se vaan hyvä Suomelle hyväksi. Ja kunhan me nyt sitten hallituksessa osaamme tulkita nämä viestit oikealla tavalla, mitä, mitä myöskin meidän suurlähettilämme kautta tulee sieltä, niin uskon, että me saisimme myöskin viisaita päätöksiä aikaiseksi Suomen hallituksessa. No, niin tähän ehkä puutun saman tien kysymyksenä. Ää, edustat kodeita yhtä hallituspuoluetta ja ja hän hallituksen sisältä ulkoministerin suulla hyvin vahvasti peräänkuulutetaan kahden valtion mallia. Ja, ja kävittekö tästä kahden valtion mallista keskustelua sitten täällä konferenssissa? Miltä se näyttää sieltä Israelin näkökulmasta? Emme käyneet tästä kahden valtion mallista mitään yksityiskohtaista keskustelua Chairman's konferenssissa mutta kommentoisin nyt tämän kahden valtion mallia noin yleisellä tasolla. Eli tämähän on ollut, se on ollut vähän niin kuin pakotie ulos kriisistä, että länsimaissa toimivat politiikot, kun ei osaavat keksiä kestävää ratkaisua, niin tuodaan esillä tämä kahden valtiomalli, joka on ollut pöydän varmaan 40 vuotta onnistumatta, että vaikka Israelkin on useampaan otteeseen hyväksynyt niitä esityksiä, mitä erilaisissa rauhanneuvotteluissa on, on tuotu pöytään, niin siitä huolimatta niin ei ole syntynyt sellaista kestävää ratkaisua. Itse en, en näe tässä tilanteessa mahdollisuuksia ja eväitä siihen, että kahden valtion malli voisi toimia siellä, varsinkin kun toinen osapuoli vihaa, toista viittaan tähän sitten Hamakseen, mutta myöskin muihin jihadistijärjestöihin, jonka ainoana tavoitteena on tuhota Israelin valtiota ja, ja juutalaiset, Äh, joukkomurhata juutalaisia. Nähän myöskin täällä Helsingin kadulla kuulemme mm. aika usein sen huudon, että Palestine will be free from the river to the sea. Ja mm. kertoo jotain siitä ajattelutavasta. Aivan ja itse asiassa juuri edellisessä äh, Israel-studiossa kävimme keskustelua tästä ja siellä vieraana ollut Dennis Mitzner, äh, Israelissa pitkään asunut äh, suomalainen toimittaja, kertoi siitä, että esimerkiksi länsi la, länsirannalla rannalla palestiinalaisten keskuudessa tehty Gallup kertoo, että ää, Hamasin väkivallalla on 85 prosentin tuki mm -hmm. länsirannan asukkaiden keskuudessa. Eli tämä tietysti kertoo siitä paljon. Mutta jatketaanko siitä suurlähettilain tapaamisesta eteenpäin? Niin... Joo, kyllä. No joo, sitten äh, äh, tämä oli lauantaina, sitten sunnuntaina se oli se oli mielenkiintoinen päivä. Mä lähdettiin jo yhdeksän aikaan bussilla liikenteeseen ja en, ensimmäinen pysähtymispaikka oli todella Gaasan rajan lähellä, taisi olla alle kaksi kilometriä Gaasan rajalta, niin tässä oliko se Kfar Assa, eh, Kibutsin alueella, missä, missä, tapahtui suuri, suuri tuho ja joukkomurha silloin 7. 7. päivän lokakuuta. Eh, kävimme siellä tapaamassa eh, uhrien omaisia ja, ja, siellä oli myöskin paikallinen eh, tai sen alueen kansanedustaja isännöimässä meitä ja, ja, siellä me haastateltiin ihmisiä ja eh, en, se oli, se oli todella tota, raskas kokemus meille kaikille, vaikka me olemme nähneet TV-uutisten kautta näitä, näitä kuvia, mutta se, että livenä seistään siellä ja nähdään sitä jälkeä, mitä siitä joukkomurhasta tuli, niin kyllä se, se, se oli todella, todella, todella järkyttävää. Mm. Miten, tuliko siellä ollenkaan valaistusta siihen, että mikä Israelin politiikka ja, ja suunnitelma panttivankien ää, vapauttamiseen ja, ja, ja tähän Gaasan ja Hamasin kohdistuneessa iskussa. Mitä, miten se näyttää toteutuvan ää, Israelin tavoitteet siinä? Oliko? Saitteko briefausta siihen. No en, ei, ei sillä tavalla, että ne, meillähän oli päivien aikana mukana useita edustajia IDFltä, eli armeijankin puolustusvoimien suunnalta, mutta ei, eivät ne tietenkään voi avata niin yksityiskohtaisesti heidän suunnitelmistaan, mutta se, mikä tilanne nyt on päällä niin, ja miltä se näyttää, niin nyt käy toteen se, mitä mä pelkäsin jo silloin heti sen, sen 7. lokakuuta iskuun jälkeen, että Ensiksi en, en, enemmistö maailman maista ovat Israelin puolella, mutta sitten pikkuhiljaa, kun Israel joutuu toimimaan. Sitten sit tulee kova huuto ja sitten nähdään pelkästään näiden siviilien kärsimykset siellä Gaasan alueella, jotka todella joutuvat nyt joutuvat, oheiskärsijäksi siinä, siinä konfliktissa. Mutta Ihmisten täytyy muistaa se, että Hamaksen DNA on sama kuin PL, PLOn DNA aikoinaan, että terroristijärjestö, jonka ainoana tavoitteena on aiheuttaa tuhoa toiselle kansanryhmälle. Ja nyt sitten, kun Israel on päättänyt, että, että rauhaa ei voi syntyä alueella, ellei Hamaksen toiminta saadaan loppumaan, niin tässä nyt sitten voidaan verrata tilanteeseen, kun, kun isistä vastaan käytiin taistelua, länsimaat liittoutuivat ja heidän tavoitteena oli lopettaa isiksen toimintaa muun muassa Syyriassa, niin kun nyt sitten verrataan näitä lukuja, että, että Syyrian sodassa niin on kuollut liki 400 000 ihmistä ja 11 miljoonaa ihmistä tai 11 miljoonaa ihmisen maan asukkaista puolet ovat, ovat sitten pakolaisina, että, että minkä takia sitä operaatiota ei tuomittu yhtä jyrkä, jyrkästi kuin nyt sitten, kun Israel toimii, niin sitten Tilanne kääntyi sellaiseksi, että Israelin ystävät vähenevät ympäri, ympäri maailmaa ja tämä tauti on heijastunut tänne Suomeenkin Miksi? valitettavasti. Minkä näet syynä siihen, että tämä tuota isisiin liittyvä länsiliittoutuman operaatio, sen oheisvahingot, siviiliuhrit eivät saaneet minkäänlaista näkymää mediassa, kun taas Gaasasta raporttia tulee päivittäin? No, Sanoisin näin, että kyllä mä muistan, että, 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 että kyllä nämä oli esillä myöskin mediassa, mutta se mitä, mitä mä kaipaisin, että tällaista tervettä analyysiä, että, että minkä takia länsimaiden politiikot eivät tuomineet sitten yhtä jyrkästi sitä operaatiota, koska enemmän, kymmenenkertaisesti enemmän siviilejä joutuivat kärsimään siitä sodasta. Siis eihän kukaan haluaisi, että siviilit kärsisivät Kaasassa, ei Israelikaan halua. Sitä, mutta he joutuvat toimimaan, koska ainut tapa saada rauhaa sille alueelle on se, että Hamaksen toiminnalle saadaan loppua. Ja en usko, että se operaatio loppuu en, ennen sitä. Sitten kun puhutaan tulitauosta ja humanitaarisesta tulitauosta, kyllä, mutta silloin pitäisi myöskin asettaa paineet Hamaksen suuntaan, että heidän ensisijainen tehtävä olisi sitten vapauttaa panttivankeja. Heitä on vielä 130 jotka ovat panttivankeina, ja, ja nyt he eivät edes osaa sanoa tai, tai lukea, että kuinka monta ovat panttivankeina, samalla kun heidän terveysministeriö ilmoittaa, että kun mukaan 30 000 on, on siviilejä on kuollut sodassa. että On se jännä, tämä matematiikka ei näytä toimivan hamaksen viranomaisilla. Niin, sehän on tietysti myös jännä uutinen, se mikä tuli nyt alkuviikosta että Hamasin vaatimus tulitauolle on se, että, että Israelin tulee, tai vapauttamiselle on se, että Israelin tulee ensiksi vetäytyä Gaasasta ja sitten he mm. vapauttaisivat panttivangit. Onko tässä mitään järkeä? No ei ole minun mielestä, ei mitään järkeä. Mm. Äh, tuliko tuolla konferenssissa selvyyttä siihen äh, mahdolliseen uhrilukujen todenperäisyyteen, että nythän me kuulemme tämän nyt jo 30 000 nousseen uhriluvun, siis terroristijärjestö Hamasin alaiselta terveysministeriöltä, mutta oliko kenelläkään tarkempaa käsitystä siitä, että kuinka paljon ensinnäkin tuo kokonaisuhriluku on ja mikä osa siitä olisi sitten taistelijoita? No käytin keskustelua nimenomaan siitä näkökulmasta, että what's the source, että on se jännä, että, että Reutershan on nyt se sitten, joka jakaa, jakaa tietoja ympäri maailmaa näistä uhriluvuista, mutta heidän, heidän lähteenä pidetään sitten sosiaali- ja terveysministeriö, joka on Hamaksen alaisuudessa toimiva hallinto tai ainakin palestiinalaishallinnon alaisuudessa. Ja sitten yksi, yksi eri huomio myöskin, että kun me tiedetään, että länsirannassa niin palestiinalaishallinto on, on, vastuussa sen alueen hallinnosta ja politiikasta ja sitten Hamas on ollut vastuussa Gaasan alueen politiikasta, mutta oletteko te kuulleet missään vaiheessa sitä, että palestiinalaishallinto olisi kritisoinut sitä 7. lokakuuta tapahtunutta joukkotuhoa? En, en, ole ainakaan, ei ole tullut minun korviin, että ihmettelen sitten sitä, että ovatko he sittenkään yhtään luotettavampia tahoja, jos ajatellaan tulevaisuudessa, että etsitään joku uusi, uusi ratkaisumalli ja, ja hallintomalli sille alueelle. Mm, aivan niin kuin tuossa totesin tuohon 85 prosentin tukeen, niin. mikä Länsirannan asukkaiden keskuudessa on Israelin vastaiseen väkivaltaan. Se on, se on aivan järkyttävä luku ja silloin tietysti miettii sitä kahden valtion ratkaisua tai mitä tahansa niin aluetta rauhoittavaa ratkaisua, että kuka siellä voisi olla Israelin Neuvottelu- tai sopimuskumppani. Niin, kuka se kumppani on ja sitten toisaalta pitäisi myöskin tarkastella sitä, että mitkä ovat ne tahot, jotka ovat Hamaksen taustalla. Ketkä ovat ne rahoittavat tahot, jotka ovat öö, nyt kymmenien vuosien aikana rakentaneet pitkiä tunneliverkostoja Kaasan alueen alla, joita ei ole rakennettu siviilejä varten, koska kun kysyttiin, kun oli kysytty Hamaksilta sitä, että miksi he eivät päästä näitä siviilejä näihin tunneliin suojaan, ennen kuin Israel on tekemässä iskuja, kun Israel on ilmoittanut useita päiviä etukäteen, että sinä ja sinä päivänä teemme, joudumme iskemään siihen kohteeseen, missä ne epäilevät, että terroristit piiloutuvat, niin, mm. niin sitten kun kysyttiin Hamaksilta, että miksi ette päästä ihmisiä suojaan tunneleihin, niin ne vaan sanoi, että jo ei, kun se on UNVRAN tehtävä. Että toivoisin, että maailma heräisi tähänkin ongelmatiikkaan, että mikä on oikeasti nyt sitten Hamaksen ja UNVRAN yhteistyö ja ne sidokset siellä. Niin, mikä se on. Niin, mikä se on. Itse olen sitä mieltä, että unvra ei ole luotettava yhteistyötaho, se ei ole ollut monen vuosikymmeneen sitä, se on täysin korruptoitunut järjestö ja sen takia toivoisin, että maailman yhteisö löytäisi tai esittäisi uuden yhteistyön Työkumppani. Ja tämäkin oli esillä näissä keskustelussa siellä Jerusalemissa. Ja jopa Israel itse äh, sanoo sen, että ne voisi, ne, ne voisi tehdä yhteistyötä UNHCRn kanssa, eli äh, YK on pakolaisjärjestön kanssa, joka ottaisi vastuun näistä pakolaisista. Ja sitten toisaalta, kun puhutaan humanitaarisesta avusta, niin esimerkiksi World Food Program voisi olla sellainen äh, luotettava yhteistyökumppani, joka, joka on nähty muuallakin maailmassa, että se on hyvin toimiva organisaatio. Organisaatio. Niin nythän Suomi on katkaissut tuon Unuran avun ja, ja ohjannut sitten sinne viikko pari sitten uutinen siitä, että kehitysministeri Ville Tavio mm. antoi ä, 5 miljoonaa euroa sinne jonkun toisen Kahdelle järjestön. Kahdelle toiselle järjestölle, joka koettiin luotettavampana tahona. Aivan. No miten vielä jos ajatellaan tätä yleensäkin niin alueen tukemista? niin hän on tullut uutisia siitä, että, että siinä jos Lontoon tai New Yorkin metrot ovat pituudeltaan 300-400 kilometriä, niin tämä Gaasan metro, eli nämä tunnelit on, on 600-700 kilometrin pituisia. Miten on mahdollista, että länsi on jatkanut apuaan tuolle alueelle ja Unvralle? Ja eikö se todellakaan ole tiennyt sitä, että, että tämmöinen rakennusprojekti siellä on menossa, jonne niin kuin suurin osa näistä varoista menee tunnelin rakentamiseen ja alueen tai Hamasin ja muiden ryhmien aseistamiseen? Niin, tarkentaisin vielä sen kysymyksen asettelun että näin, että miten voi olla mahdollista, että ne YK-edustajat, jotka ovat olleet... Pysyvästi sillä paikan päällä, eivätkö he ole huomanneet mitään. No varmasti ovat huomanneet. Miksi mm. tästä ei ole sitten tehty ilmoituksia? Ja on tiedetty pitkään, että palestiinalaishallinto käyttää kouluissaan sellaista materiaalia, missä lietsotaan vihaa, rasismia, antisemitismia ja, ja missä te käytetään tällaisia matematiikan kirjoissa oppi esimerkkiä siitä, että, että jos tapetaan näin, ja näin monta juutalaista, niin se johtaa siihen ja siihen lopputulemaan, niin tästähän on pidetty meteliä jo 20 vuotta. Ben aikoinaan jätti ensimmäisen kirjallisen kysymyksen täällä Suomessa tästä aiheesta. Minäkin olen jatkanut sitä työtä ja EUnkin tasolla on tehty selvitystä, mutta vieläkään ei ole tapahtunut konkreettista muutosta, että miksi länsi sallii, että ylläpidetään tällaista vihaa ja vihalietsonta ja antisemitismiä siellä ed ed vielä tänä päivänä, että jotain on, on kyllä pahasti pielessä, että kun ei, ei totta kohdella Israelin kansaa ja juutalaisia yhdenvertaisesti. Kun tänä päivänä puhutaan niin paljon yhdenvertaisuuksista ja ihmisoikeuksista, että miksi nämä oikeudet ei koske tätä Aivan. kansaa. No miten olet nyt hallituspuolueen edustajana? Miltä näyttää tämä hallituksen aikana tämä... Tuleeko nämä pääasiassa ulkoministeriöstä sitten nämä linjaukset vai, vai tuleeko ne budjetista vai mitä kautta ne päätetään? No nyt, äh. E eri päätökset hän syntyvät eri prosessien kautta, eri ministeriöiden kautta, mutta se mistä nyt kuitenkin olen iloinen tällä hallituskaudella, että, että vihdoin viimein saatiin päätöstä, että, että laaditaan sellainen ohjelma, minkä avulla sitten tehdään toimia, että tämä antisemitismi ei kasvaisi, vaan päinvastoin vähenisi täällä Suomessa. Kyllähän se on ollut nähtävissä, että täälläkin se on ollut lisääntymäänpä. Toinen asia on sitten, että saatiin vihdoin muutettua tämä äh, Suomen valitsema outo nimi, vainottujen uhrien muistopäivä, joka mm. kaikkialla muualla maailmassa on vietetty nimellä, niin kuin se kuuluu olla, holokaustien uhrien muistopäivä. Aina. Se oli, se oli tota, pienen väännön mm takana, mutta kuitenkin että saatiin se maaliin, että nyt tänä vuonna sitten vietettiin oikealla nimellä. Oikein, oikein hyvä. Palataan vielä Jerusalemiin. Ö, oliko Iranin vaikutusvalta osallisuus jotenkin esillä noissa keskusteluissa ja, ja samoin myös sitten Libanonin suunta, mitä, mitä siellä rajalla tapahtuu? No li Libanonista vain sen verran, että kyllähän puhuttiin siitä, siitä, uhasta, että oikeastaan tällä hetkellä niin Israelin viranomaiset pitävät suurimpana uhkana se, että se tilanne eskaloituu sieltä pohjoisesta päädystä ja se tulee sitten Hezbollahin kautta, joka osaltaan on rahoitettu myöskin Iranista ja sen takia me päädyimme siihen, että teimme resoluution tai, tai, julkisen kannanoton koskien tätä Iranin toimintaa ja että vedottiin siihen, että maailman Yhteisö eri organisaatioissa otettaisiin vahvemmin kantaa tätä, tätä Iranin toimintaa vastaan ja perään kuulutettiin myöskin enemmän sanktioita, että onhan se nyt ihmeellistä se, että, että Iran on saanut toimia näin rauhassa montakymmentä vuotta ilman, että siihen siihen olisi reagoitu tarpeeksi vahvasti. Niin yleisesti kun Iran jotakin sanoo, jossa se uhkaa tuhota tämän syöpäpesäkkeen sionistisen entiteetin, niin Poliitikot näköjään pitävät sitä enemmänkin retoriikkana kuin sitten niin kuin vakavasti otettavana poliittisena ohjelmana. Israel ilmeisesti ottaa sen aika tosissaan. Joo, se on jännä, jos vertaa tähän tota, tilanteeseen täällä Euroopassa, että nyt kun länsi on vihdoin ja myös täällä Suomessa herätty siihen, että kun Putin on sanonut jotain kymmenen vuotta sitten, niin hän myöskin tekee sen, mitä hän silloin ilmoitti. Niin, Eikö tämä sama herätyskello tulisi nyt soida sitten Iranin suhteen, että kun hengelliset johtajat siellä julistavat jihad, jihadismisia tekoja ja ne tulevat, tulevat toteuttamaan niitä, että, että kuinka mitkälle se pitää mennä ennen kuin me sitten vihdoin heräämme tähän tilanteeseen. Aivan. Ää, meidän aikamme lähenee loppuaan. Jos tekisit kolme pointtia, kolme nostoa tuosta konferenssista, niin mitkä jäivät, tai tulivat tuliaisina, mitkä jäivät vaivaamaan mieltä? No, sanoisin ensin, että... E e Ensiksi olen kiitollinen siitä äh, tota, lauantai-illan tapaamisesta meidän oman suurlähettilään kanssa. Äh, se oli tärkeä minulle ja uskon, että se oli tärkeä myöskin meidän suurlähettiläällemme. Sitten tota, tästä konferenssista sanoisin sen, että se mitä jäi käteen oikeastaan, minulle ei, ei tullut sillä tavalla paljon uutta informaatiota, mutta, mutta kuitenkin pidän tärkeänä sen, että me ylläpidämme nämä kontaktit ja käymme keskusteluja. Tarvitsemme parempaa viestintästrategiaa, koska nyt tilannehan on, Länsimaissa se, että se tietty narratiivi on, on voitolla, että, että on syötetty vain yksipuolisesti, että, että miten pahat nämä israelilaiset ovat nyt sitten, kun he ovat toimineet näin sen, sen lokakuun hyökkäyksen jälkeen. Sitten kolmantena vielä sanoisin sen, että aina kannattaa miettiä, että mikä on Israelin historia, mitkä, missä ovat ne juuret ja minkä takia me voimme sitä puolustaa. Aivan. Um. Vielä yksi asia. Tapasit Knessetistä, tai Knessetin, eli, eli Israelin eduskunnan Suomi-ystävyysryhmän puheenjohtajan Tatjana Mazarskin siellä. Minkälainen on Suomen ja Israelin parlamenttien välinen? suhde tällä hetkellä? No, sanoisin, että se on parempi kuin koskaan, vaikka tämä oli nyt vasta ensi tapaaminen, mutta siitä lähtien, kun Tatiana valittiin puheenjohtajaksi, siellä me ollaan pidetty yhteyttä sähköpostitse ja eri, eri tota, viestintävälineiden kautta, että me, me olisimme, olisimme tavanneet jo viime syksynä, ellei tämä, tämä, hyökkäys olisi tapahtunut silloin, mutta nyt olin kuitenkin iloinen, että ensi tapaamisen jälkeen me sovittiin, että me jatketaan tiivistä yhteistyötä, yhteydenpitoa ja mahdollisesti jossain vaiheessa niin sitten ystävyysryhmät tekevät vierailuja toisessa maassa. Hyvä ja näin. Kiitos kansanedustaja Peter Östman, eduskunnan Israel ystävyysryhmän puheenjohtaja vierailusta täällä. Ja hyvät katsojat, kiitos jälleen seurasta. Israel Studio jälleen ensi torstaina kello 20. Nähdään silloin. Hei hei.